Myytti Volgan mutkasta on harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 tilaajille Ari Koposen vastine HS:n Brat Christmas -uutisointiin. 28.2.2018 Lapanen paljasti kohdan, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 poliisi lopetti Lauttasaaresta kadonneen 18-vuotiaan Rasmus Räsäsen etsinnät tuloksettomina. Tällä tietoa etsintöjä ei tässä mittakaavassa jatketa. 3.3.2018 nyt.fi aikuiset kiinnittävät tanhupallossa huomion aivan vääriin asioihin, mutta lapset rakastavat hahmoa. Nyt Kiti Kokkonen kertoo, miten syntyi uusi putoussuosikki. 2.3.2018 kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kaukoohjainavaimella. Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi hansikaslokerosta. 5.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 pariskunta luuli ostaneensa 500 neliön omakotitalon Helsingin Marjaniemestä. Todellinen huoneistoala olikin vain 360 neliötä. Oikeus, ei euroakaan korvauksia. 1.3.2018 näytä lisää.